Päätin tässä samaan aikaan, kun istuskelen kanojen kanssa vastailla ihan peruskysymyksiin, mitä muuta kysytään tosi paljon ihan perus normielämässä. Eli miten mä oon tälle alalle päässyt. Mä oon siis sorkkahoitaja ja miten tälle alalle pääsee, jos kiinnostaisi sorkkahoito. Itse käynyt lukion ja sen jälkeen lähdin Almannille opiskelemaan eläintenhoitajaksi. Ja siellä huomasin, että lehmät onkin se mun juttu. Mulla ei ollut siis minkään tason kokemusta lehmistä ennen tätä. Ensimmäisen navettaviikon jälkeen niin päätin, että haluan opiskella sorkkahoitajaksi. Ja lähdin sitten 8 viikoksi sorkkahoitajan matkaan katsomaan ja tutustumaan tälle alalle. Huomasin, että tämä onkin itse asiassa mun juttu. 2 viikon jälkeen kysyin, että pääsinkö mä ehkä oppisopimukselle tähän firmaan. Sitten päädyin Sorkka Jussin tiimiin. Mun koulu on Kauhajoella ja siellä mä opiskelen siis sorkkahoidon ammattitutkintoa ja meillä oli 8 lähipäivää ja koko loppuvuosi ollaan sitten ihan töissä sorkkahoitajana. Ittees kiinnostaisi sorkkahoito, niin ihan ensimmäisenä lähtisin tutustumaan, että missä sä pääsisit sitten sorkkahoitoa harjoittamaan. Eli joko ihan sorkkahoitajalle oppisopimukselle tai sitten jos olet jollain tilalla töissä, niin siellä voit myös sitten opiskella sorkkahoitajaksi. Tälle alalle ei opiskella kirjan kautta, vaan ihan käytännössä.